Morjesta! Tervetuloa uuden videon pariin. Nytten mä neuvon teitä, että miten striimataan YouTubessa tällä uudella YouTube-studiolla. Joo, siis multa on kysytty tätä nytten tosi paljon, että kuinka striimataan tällä uudella YouTube-studiolla, koska jotkut sitä ei vieläkään tunnu ymmärtävän, että miten se striimi laitetaan päälle ja nämä. Ja uskokaa tai äläkään, niin itse Pevukkakin on kysynyt minulta, että miten tämä niinku tehdään. Että miten sitä pystyy striimaamaan tässä uudella YouTube-studion kautta. Että koska YouTube-studiohan muuttu kokonaan. Niin nyt mä näytän teille sen, että miten sen live-striimin saa päälle. Okei, te olette tässä kanavalla, niin menette tänne YouTube-studioon. Otetaan, kun se aukeaa tästä, no niin. Täällä näkyy tällainen, että aloita live-lähetys. Te painatte siitä. Ei ole sen vaikeampaa. Painatte tästä. Ja jos teillä näkyy tässä joku vanha striimi tai tämmönen, niin painakaa tosta silti, että ohita, että se niinku muokkaa ne uudelleen. Kaikki mitä siinä on sitten, voitte itse sitten ruveta säätää kaikki muut. Ja mä yleensä laitan suoraan tän yksityiseksi, ihan vaan sen takia, että tää niinku mä pystyn rauhassa tekemään kaikki työt ennen itse striimialoitusta. Ja laitetaan vaikka tähän nyt sitten, että vaikkapa pistetään vaikka testi live. Ja sitten tähän te tietenkin pystytte pelin pistämään. Se on siis ihan niinku totta kai, mä nyt vaikka voin senkin demonstroida kyllä teille, että miten, että jos vaikka CSGOta olette pelaamassa, teille aukeaa tähän tämä. Te painatte siitä sen ja tarkistatte vielä, että on yksityinen. Jos teillä on joku erillinen deski tai joku, niin te laitatte sen, niin kuin minullahan on erillinen deski, että mä käyn tämän poistamassa, koska toi deski tai tuo niin kuin kuvauskenttä on meikäläisen niin kuin videoissa, niin striimeissä mä käytän ihan erilaista. Ja täällä on meikäläisen sitten tämä striimideski, mä sitten kopioin sen täältä. Mä nyt näytän teille, että miten minä nämä hommat teen. Noin. Tuohon mä sitten saatan laittaa jotakin hashtageja ja näitä, mutta ei pistetä nyt tällä kertaa. Tällä kertaa mitään hashtageja. Ja sitten jos te haluatte jonkun pikkukuvan ladata tai jonkun, niin otatte täältä sitten vaan ja täältä te pystytte sitten valitsemaan esimerkiksi jonkun oman striimeihin pikkukuvan. Niin kuin mä suurimmaksi osaksi käytän jotain CSGO-katsojapelejä pikkukuvaa. Niin tuosta te voitte sitten laittaa sen laittaa. Ja sitten jos haluatte ajastaa sen striimin tai näin, niin tästä sitten sen poikan kanssa tehdä sitten sille. Joo. Mutta niin, mä tarkistan vielä, että on yksityinen kyllä, tuolla luo striimi, ja näin. Ja sitten te olette kysynyt siitä viivehommasta, eli jos te olette miettinyt, että kun teillä on joillakin sille, että on liian iso viive, niin te voitte täältä laittaa pieni viive, tai sitten erittäin pieni viive. Mä käytän yleensä tätä pientä viivettä. Ja sitten tässä on joka kerta semmonen homma, että teillä on täällä tämä striimiavain, niin niitä kopioitte sen, niin te joudutte joka kerta, kun te aloitatte uuden striimin, te joudutte kopioimaan tämän striimiavaimen menemään OBS. Ja täältä sitten laitatte sen tänne. Painatte käytä ja ok. Näin. Niin sitten te pystytte laittamaan live-lähetyksen päälle. Elikkä siis tämä on niinku aika yksinkertainen kuitenkin, mutta siis tää on aika tyhmää vaan, että tää pitää joka kerta, kun aloittaa uuden striimin, niin joka kerta pitää laittaa tämä sitten aina uudelleen päälle. Tai siis niinku vaihtaa tämä striimi avain. Täältä te sitten näette, jos teillä on vaikka superchatit tai jäsenet, te näette täältä. Näette sitten ne, kun niitä tulee. Tässä näette, kuinka paljon teillä on katsojia paikalla, tykkäyksiä, uusia jäseniä ja paljon on niinku tienannut sitten esimerkiksi vaikka superchatin tai superstickerin kautta, vai mikä se nyt on, niin se näyttää tästä sitten sen. Sitten kun te olette laittanut sen, te menette tänne itse OBS, te painatte täältä, aloitan lähetys, mä nyt teen tämän testissä, ja sitten tänne jossakin vaiheessa ilmaantuu, noin, nyt tulee erinomainen yhteys, noin, ja täällä on sitten, että aloitan live-lähetys. Ja muistakaa sitten, että te painatte aina tästä, niin sitten se vasta lähtee käyntiin. Ilman se, tai muuten se ei lähde käyntiin, jos tuosta ei paineta, että aloita live-lähetys. Sitten te pystytte, oliko se täältä? Joo, täältä te pystytte sitten katsoa perusjutut, niin kuin kaupallistamiset tai nämä, ja live-chat, jos haluatte ottaa käyttöön tai sitä rattaa, niin te pystytte sen täällä hoitaa. Yksi katsoja, joku on katsomassa sitä, kauhiata. Joo. Mennään tänne mun kanavalle.
Tuota ei tarvitse nyt katsoa. Mennään uudelleen tänne YouTube-studioon. Se pitäisi täällä nyt näkyä. Vai näkyykö? Näkyy, kyllä. Niin te pystytte täältä sitten mennä tänne tietoihin. Te pystytte täältä vaihtamaan sitten vaikka niinku kielen suomi. Että jos nyt te suomeksi striimaatte, niin etitte sitten suomen täältä. Ja mulla se tuntuu aina olevan hukassa. No, tuossa se on. Tuolta suomi. Ja sitten jos haluatte jotkut tagit laittaa. Mulla ne on yleensä ne perus jotain Kopos Player-hommaa ja tällaista. Niitä voitte tähän sitten nämä tagit laittaa itse. Ja ne pystyy kopioimaan sitten niin kuin vanhoista videoista. Että jos laitetaan nyt... Oho, se ei nyt lähtenyt toimimaan. Niitä pystytte... Että jos teillä jossain videossa on vaikka tagit tai nämä, niin tässä näkyy tämmöinen, että kopioi kaikki. Kopioitte sen niin kuin jostain toisesta videosta vaikka, että pystytte sitten ne tuomaan tähän. Niin tämäkin on aika yksinkertaista. Mutta siis, ei tämä ei vaikeeta ole. Tämä on vähän kyllä savotta kyllä, mutta viive kannattaa ottaa aina huomioon, että normaali viive on sitten se, että siinä on vähän pitempi sitten se viive. Mä käytän aina tätä pientä viivettä, niin on sitten vähän semmoista niin kuin reaaliaikaisempaa, vai miksi sitä sanotaan, niin. Mutta siis aina kannattaa muistaa se, että kun rupiatte striimaamaan, niin muistakaa aina laittaa tai vaihtaa joka kerta tämä striimiavain, ja sitten laitatte niin kuin OBSn kautta, jos te OBSn kautta striimaatte, niin laitatte OBSltä täältä tämä aloita lähetys, painatte sen eka päälle, ja sitten sen jälkeen se tulee tänne sinisellä, että aloita live-lähetys. Ai niin. Ja sitten kun teillä on sinisellä tuolla tuo, niin mä yleensä teen silleen, että mä vaihan täältä sitten suoraan sen julkiseksi. Noin. Ja sitten kun se on julkinen, niin sitten mä laitan vaan, että aloitan live-lähetys ja sitten te näette sen. Tätä te olette nyt pyytänyt multa tosi paljon. Jos jäi jotain epäselvyyksiä tästä, että miten tätä muuten käytetään kanssa, niin kommentoikaa siitä tuohon alas. Mä nyt tein tämän tutoriaalivideon tästä, koska tätä on multa kysytty paljon ja itse Pevukakin on kysynyt tätä, niin... Pevukalle shoutoutit vaan. Ja tässä on teille tämä nytten, niin opitte sitten käyttämään teki tätä uutta YouTube-studiota. Mutta me nähdään seuraavan videon tai striimin parissa ja muista ihmisiä pistää kanavatilaukseen ja videolle peukkuja. Kommentoi tonne alas, jos jotain epäselvyyttä jäi, niin me nähdään seuraavan videon tai striimin parissa. Moro moro!